Markusita on joka vuosi käynyt ja olen jäsen ja näin ollen, kun olen jäsen, niin tuen tällaista niin kuin hyvää asiaa. Se jäsenmaksu on aika pieni, mutta sillä niin kuin taas tuetaan tätä. Monet varmasti tietää, kun näkivät tuon jäsenkortin, että mikä tämä tapahtuma on. Ja hyvä, että tällaisia järjestetään, että sehän ei ole aina ollut esimerkiksi täällä Suomen maassa hyväksyttyä. Eikä oikein sillä missään muuallakaan, ja onhan niitä edelleen maita, mikä ei hyväksy. Jos sä esimerkiksi tykkäät miehistä ja saat mies, tai tykkäät naisesta ja saat nainen, niin todellakaan se ei ole kaikkialla hyväksytty. Suomessa se on aika lailla hyväksytty, mutta onhan niitä tietysti ihmisiä, mikä ei edelleenkään sitä hyväksyy. Mä ajattelen, että aika lailla tällainen tämä asia, että jos mies tykkää miehestä tai nainen naisesta, niin eiköhän se ole ihan sellainen oma asia ja toisen ihmisen asia. On kumminkin aikuisen ihmisistä kyse. Mutta vaikka se pitäisi niin olla jokaisen niin oma sellainen asia, mistä tykkää, niin sillain se ei vaan aina mene. Ja sen takia esimerkiksi tähän on yksi sellainen esimerkki, minkä takia haluan tällaista tukea. Ja näin. Mutta joo. Tarvii tässä pikkuhiljaa lähteä tonne kauppaan jo. Tarviin katsoa, mitä ruokaa löytyy sieltä ja näin. Nähdään sitten myöhemmin taas uuden videon parissa. Moi moi!